Tervetuloa takaisin viimeisen kerran. Tänä iltana ja seuraava vieras ei varmasti esittelyä kaipaa. Paikalla on Matti Nykänen ja hänen luottotoimittajansa Kai Merilä. Tervetuloa molemmat. Mitä, Kaitsu, tässä kirjassa tulee olemaan ikään kuin sellaista, mitä suuri yleisö ei vielä tiedä? No itse asiassa tämä koko kirja tulee olemaan semmoista, että tämä tosiaan on rankalla tavalla. Se on kirjoitettu takaperin. Ei missään nimessä romaanimuotoon. Siinä kirjassa ei ole yhtään totta. Mutta... Ei joo, se on kaikki on ihan tapahtunut. Kyllä. Niin, mä oon aina sanonut tällä lailla, että tälleen näitä ei mä todellakaan keritty reinaamaan, että me todella kaikki käytti läpi. Semmoinen epäreellinen asia, että jos mä olisin tässä terveisiä lähettää tässä suorassa näin ollen ja tai tuolla noin, koska että mä en ole mikään Teuvon Looman, mä oon naisissa.